6.6. on Tampereen keskustorilla ihan hirveän ihana tämmönen Ilonliekki rakkausfestivaali, tapahtuma ja konsertti. Ilonliekki-tapahtumasta sen verran vielä todettakoon, että illalla on siis tää huipennusnumero konsertti 6–10. Siellä on Kirsi, siellä on Hanna Tuomela, siellä on Jalava. Eli hyviä tamperelaisedustettuja bändejä, esimerkiksi Jalava on monelle varmasti tuttu. Kirsin tämmönen niin kuin ensikeikka 2 tämän kesän, jos olen oikeassa. Kyllä, tänä kesänä on ainoastaan 2 spesiaalikeikkaa meikäläisellä, niin tämä on ensimmäinen niistä, eli kunnon rock-meininkiä. Loistavaa. Ja tästä löytyy lisää tietoa ilonliekki.org, sieltä voi tilata liput jo ennakkoon. Ja aamupäivä mennään 10:00 ilta 6:00. Siellä on tanssia, siellä on pussauskoppia, parkouria, siellä on paljon eri ohjelmaa. Eli päivällä, jos olet Tampereella, niin kannattaa tulla ehdottomasti imemään sitä niin kuin hyvää fiilistä. Todella. Ihmisistä, ruuasta, erilaisista happeningeista. Nähdään 6.6. Tää on niin kuin tärkeä päivämäärä, koska silloin on kosmiset kiertoradat ja tietysti niin kuin kaikki hyvä sää on tilattu. Tulee olemaan huippupäivä. Todellakin. Ilonliekki.org. See you there! Tule mukaan!